Ei, jalka on poikki! Jalka on ihan vinossa! Terve! Se on täältä Duutsoneitten piinapenkistä taas. Mä en ymmärrä, kun Jukka hommas mulle tänne penkin paikalle tällaisen polkupyörä. No mutta oothan sä jo ihan kadehdittavassa kunnossa. Se on 7 päivää yötä päivää vaan polkenut kuntopyörää, sä että saa sitä mahan pienemmäksi. Mutta eikö ole eroottinen näky? Kyllä teidän pitää nyt mennä meidän nettisivulle sinne www.extremeduutson.com ja pistäkää nyt palautetta tuolle Jukalle, ettei Jarnoa saa rääkätä. Nyt mennään kattoo maailmankiertue 2,5. Se tapahtui sen maailmankiertue 2 ja 3 välissä, kun me pidettiin pieni semmonen pääsiäisloman tapaane. Mä voin vaikka polkia sinne. Varo! Älkää kukaan varoko! Ai saatana, toi teki kipeätä. No voihan siellä vähän asennetta tuohon nyt. Ei tästä jatka tästä kuvaamisesta tuu yhtään mitään, kun tää aina koko ajan nuri. 1, 2, 3, 4! Makiksa Gorbatsovia. Run, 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 run away, yeah. Run, run, run once again. Run, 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 run away from me to the sea of a side of a man. Run, run, run away, yeah. Run, run once again. Run, run away from me, can't you see it? When I feel, when it's near, when I'm coming down again. When I feel, when it's near, when I'm coming down again. Run, run, run away, yeah. Run, run once again. Run, run away from me, can't you see it? Mä hyppää ton pöydän yli tonne ukemilla. Sori, jos lähdetään putkaan. Sori, Jarppi, nyt meet nopeeta pois täältä, että nyt Jarppi, nyt nopeasti tuodaan perässä. Meidän pitäis patentoida toi ote, että miten kannetaan kaveri sairaalaan. No mitä, oliko siellä vaikka kiviä? No se läpi tulee kun vaan pyörii. Katso mun peukalla, on ihan sininen. Oi, ihan hullu. Ei vitsi! Onhan sulla suojalasit. Naama lähellä. Vie ja kivuta siukka siihen. Putsataan. Jani. Nyt saa Jukka maistaa omaa lääkettä. Kato siellä. Nyt sitten lähdetään katsomaan, kuinka me vallautettiin köyden verossa koko maailma. Elikkä Seinäjoki kotinurkille mennään. Täällä haisee ihan sikana hiki, kun tää yksi polkee vaan. Niin oli meillä vissiin leffa-arvostelut, kun meinaa tässä aivan polkamisen ohessa unohtua. Joo, ja sitten muuten kyllä on muuten sitten sellainen... Näin vaan tultiin kuule tänne Seinäjoen kotimaisemiin. Se on Jarnovassa maailma. Joo, pistetään kerralla Seinäjoki polvillensa. Kaadetaan kaikki maamerkit. Se on toi Lakeuden risti ensimmäinen.
Jäi muuta kuin vaan köyttä kiinni ja vauhdilla, niin kyllä nää toinen kaatuu. Täällä nyt punotaan juoni. Niin kauan me täällä tätä tautaan, että se on nuri. Täysillä! Eikö mennyt? Eikö kaatunut? Melkein niin kuin näin jo, että viisari heilahti taas. Hei, ota nyt se pyörä sieltä. Ota vauhtia! Kiitos. Ohoho. Mikä nyt mättää, hä? Mitä liikaa? Kyllä! Nyt se on siirretty metrisivuun. Ja mennään seuraavaan haasteeseen. Noniin. Maamerkit on voitettu, nyt otetaan tästä hirmu alle. Hirmu on aika kova luu, mutta niin on meidän Jarnokin. Jukka sai eilen kortin. Ja lumi vaan pöllyää, kun meidän oma vatanen siellä painaa lumpio suorana. Mutta ei Jarno mitään hard feelingsia sitten kun mennään tuolla ympäri raittia. Valmiina! Paikalla! Hirmu ei liiku, kyllä meidän Jarno voitto! Ai saatana! Kyllä mies singahti aika kiitettävästi. Tää kaikki varmistaa, ettei meidän ykkösmiehelle käy kuin Niin, on kaikki paikat nyt hyvin. Joo. Poromies näyttää. Raine silloin Rovaniemen nopein lassokäsi ja lantio. Se potkaasi tuossa aiemmin mua polveen, tää oli kosto. Kyllähän se nyt on näin todettu, että Seinäjoki on vain lannistettu. Freestyle Motocrossin kahjoimman edustajan Seth Enslown toinen leffa on paljon huonompi kuin ensimmäinen. Pätkän ainut kohokohta on, kun Seth yrittää rikkoa omissa nimissä ollutta pituusennätystään. Musiikiksi Seth on kelputtanut muun muassa Sepulturaa ja Slipknottia, joten mättöä on luvassa. Leffan kesto on 25 minuuttia ja siitä vain 5 minuuttia on nautittavaa katsottavaa. Seuraavaksi on pari volttia temppukerrossa ja sitten lähdetään tuomiokirkolle. Ne pakaret jo, nyt ei pysty. Kramppaako? Ei ole nyt sitten hajuakaan mitä me temppukerrassa tehdään tai mitä siitä tulee, mutta pari volttia olisi ainakin tarkoitus yrittää. Niin, että kun tää paritelle homma on aina ollut niin mukavaa, niin nyt sitten keksitään jotakin. Tämä temppu tehdään kaksin. Ota kaveri eroottisesti syliisi ja pidä tiukkaaten reisistä. Alla oleva määrää ja ylempi roikkuu mukana. Asetu hyppypaikan reunalle ja lähde heittämään takaperivolttia junttatyyliin. Eli heität kaverin itsesi yli, etkä päästä irti. Jos kaikki meni niin kuin piti, tulette veteen sulassa sovussa. Jos ei, niin toivo, että kaverisi on alimmaisena. Tempun jälkeen yski keuhko tyhjäksi vedestä. Älä nyt hullu huku! Ei kun pinnalle asti! Se oli temppukerhot siinä. No kyllä siinä on temppu. Takas sinne! Ollaan nyt lähdetty tänne Helsingin tuomiokirkolle. Nyt vaan lasketaan sitten näitä portaita ja se kumpi laskee lujempaa ja paremmin ja tyylikkäämmin, niin se on sitten niinku voittaja. Koska vauhtihan on Jarpilla hallussa. Nee, tässä se on tässä massassa. Älkää vaan laskeko kelpoilla niitä portaita. Mitä? N-Y-T. Nyt! Mulla on nyt valttikortti. Kato, pulkka on kuitenkin perinteisempi. Tuleeko mun perseestä verta, vittu? Se on oikein kunnon jälki. Melkein voisi tämänkin laitoksen haastaa oikeuteen, kun Jukalla on perse hellän. Jos sopii, niin ei. Mäkiä enää. Saataisko me vielä yksi lasku? Ei.
tulee Halme kantaa meidän tulos tästä. Oli vähän tiukka pappi siellä Tuomionkirkolla, kun tuli ajaa meidät pois. Me ollaan löydetty täältä eduskuntatalolta tällaiset viehättävät portaat. Sieltä tulee näköjään jotain kansanedustajiakin. Mitä sä ootte viimeksi päättänyt näin niinku kansan asioista? Lopettaa ryyppään. Se oli Tarja Halonen. Ei oo edes monoja voitu hankkia. Onko tässä joku terveyskeskus vieressä? Olkaa reidinä. N-Ö-T-N. Älä nyt enää tuu! Tappu asti! Ai, nyt on voinut sattua pahasti. Aukaa se housu. Otaks se mua takaa? Tässä on sellainen iso mustelma, mutta mitään muuta enää. Hyvä, ettei luulahti pekkipolve. Eikö nyt otetaan finaali, kumpi on ennemmin tuolla päässä? Nyt on maailma valloitettu ja teidän on aika valloitettu. Suomi on valloitettu, niin. Teidän on aika vallottaa netti www.extravedutsanit.com. Menkää sinne kattoo ensi jakson traileri, kun mua ammutaan haulikolla. Ja muutenkin Ristus on kovaa meininkiä tulossa. Katsotaan ensi jaksossa, kuinka paljon Jarppi on laittunut vai onko laittunut ollenkaan. Onko tää kuntokuri tehonnut? Ei muuta kuin ensi jaksoa.